aivan vielä parhaassa terässä ole loukkaantumista jäljellä, kun nyt vaan laittaa pystyyn Ringille. Ring pääsee väliin, maali olisi tyhjällä. Nosto tulossa, 1-0, HJK siirtyy johtoon. Maalin tekijä Alexander Ring. Ja kun äsken sanoin, että Ring paljon tuolla keskialueen keskustassa on juuri pelannut, niin tällä kertaa ainakin miehen pystyy juoksu oli kyllä loistavasti ajoitettu, kuten oli myös Banjulin taikurin Dabdabaan syöttöjä. Näin kotijoukkue HJK siirtyy 1-0 johtoon ja kyllä on tärkeä maali varmasti HJK:lle ottelun kannalla tämä Ringin komea osuma ja kyllä tietyllä tavalla todellisia tulevaisuuden nimiä Salkkoilla, ikää 19, Badelilla 22 ja 2009 Badeli valittiin nuoreksi. Lupaamaton, voi, sitten mitä käy. Oikeastaan pahin mahdollinen mitä voi HJK kannalta tapahtua. Ja kroatialaiset saavat kyllä kuin ilmaiseksi nyt kyllä vierasmaalin ja epäonnen soturi tässä tilanteessa on brassipakki Rafinha. Ikävä on pallo, mutta Rafinha varmasti itsekin tietää. Ehkä tuohon joku toinen ratkaisu olisi ollut parempi. Valitettavampi takaisku maali kyllä HJK:lle ja kroattijoukkue saa kyllä kultaakin kalliimmalla. Koska täällä kun nyt Samirilla paikka ja voi. Sieltä tulee sitten Dynamon 2-1 maalia. Kyllä tämä on kyllä kylmää vettä tällä hetkellä HJK niskaan ja jokaisen paikalla olevan jalkapallofanatikon niskaan. Valitettavaa se vain on, mutta näitä paikkoja ei tämän tasoiselle joukkueelle ole varaa antaa. Siinä hyvin pelaa Rukaviina seinän kolmannelle ja Samir oikean jalan ulkosyydellä kyllä kylmän viileä ratkaisu ja oikean alakulmaan sijoittaja. Samalla myös sitten Antti Muurinen